Mitenkäs me saadaan se Franssin custom mappi nyt tähän? Joo, mulla on se täällä. No niin. No niin, eiköhän mennä. Ehkä minä pystyn järjestämään jotain jännittävää. No, tästä erittäin hienosta mapista voidaan kiittää Franssia, hän taiteili meille. Tähän videoon custom mapit. Mene jo, jos henkesi on sinulle kallis. No niin, hyvä vuoro. Ihan vitulla. Franssin toiveista tuotetut mörköäänet täällä myöskin. Nää tulee käyttöön. Mörkö hyökkää muumitaloon, animated series. No niin, räjähdä. Oi. Yeah! Oi. Oh hell no. Tais kuule kuolla koko. Tämä on tulta. Niin ilmeisesti joo. No voi fi. Oi saatana. Painun kotiin, minua unettaa. Hyvät noi mörköään. Tästä ei mene kukaan läpi. No niin, vitun nipsu masentuneena saatana 2 metrin jalat sitä. Hieno hattu. Mistä toi sen toinen käsi tulee? Auts! Ai! Oi, nipsu! Huomenta kaikki! Vitun 69 muumin läski, mikä vitun kuva toi on? Joku niinku... Stepping on your fetish, niinku tässä. Vittu tossa toi kakkoskauden toi vittu toi minkä päällä sä nyt seisot. Minä rakastan sinua! Ai ja niin joo. Rakastaa mörköä, jaa tämmönen plot twist. Eistin sielua. Vittu vesi. Eikö se on ihan oikeesti vedestä? Se on ihan oikeesti vettä. Tää on niinku Comedy Gold, nyt vasta älys. Tämä herkut minä otan! Mene jo, jos henkesi on sinulle kallis! Ui, murisa. Murran tulee. Ei, älä tee sitä mörkö. Fuck. No en tee sitä. Siinä on kyllä hyvä toi. Ken käen päällä ootte niin. Ai vittu hyvä toi vittu. Älä tee noin. Neuvostoliitto muun. Matti Ruohola siinä, mutta minä en taida ihan Mattia nyt lähteä. Kyllä minä taidan tämän nipsun täältä ennemmin heivata. Yes. Joutuipas kylpyyn. Tässä nyt kostetaan kuule samalla mitä on. Koston aika. Kuka sinne kylpyyn joutuukaan? Noin. Minun käpäläni. Ihmisiä. Mene. Ui vittu, on siitä. Okei, puhuu. Koiski. Mitä nää, mitä tää inisee kans niinku? Nää mörön damakin äänet on kans ihan vittu. Fuck. Mä unohdin mitä mä... Johan nyt! Muumit on ihan mitä. Tää menee nyt ihan väärin niinku. Aina niissä kaikissa on paint-animaatioissa ja muissa ne on Maishul ja Mörkö samalla puolella, niin nyt ne sitten onkin vihollisia. Vittu valomiekat kädessä. Ipsu! Ojenna pitkä jalkasi! Noin! Vitu peikko nappas se! Siitä sai! Teisin... Shit. Oi, älä tee sitä. Vittu liimat naamaan kiinni. Oi, se oli hieno. Ei ristin sielua. No. Ystäville ei mikään ole liikaa. Ystäville ei mikään ole liikaa. Ne on kavereita, no niin. Mörkkiä haisu, niin parhaat kavereet. Ikinä ei oo nähnyt toisiaan missään kontekstissa. Ei koko paikkaa. Sä et tiiä sitä ehkä. No jos sä et tiiä, mitä Oskarille tapahtuu. Niin. Vesimiehen kainaloon pääsenkö? Pääse. Oot sä varma, että toi on hyvä paikka? Niin. Minä hoidan tämän. Täydellistä. Ai ja tuuli oli juuri sopiva. Älkää hitsikö! Jolta tullaan. Ei.
Saisko pesäpallon mailalla tuplakkos? Hoi! Taika saa. Ah, se tappaa vesimiehen! Mahan läpi vaan. Vesimiehellä on matoja. Vatsaa. Joo. Voisin trollata. Suojaus. Ei nyt, älä nyt sinä tiedä taas! Mikä vittu muumipeikki rakentaa talon jakso tämä? Tää on kyllä just se. Yhtä hieno talo. No kato tota muumitaloa, se on sen verrattunut damakin, että oli aikakin rakentaa uusi talo. Saatana nipsu tulkinut perseensä ikkunasta läpi sinne. Muumisotien jälkipyykki. Tämä on nyt kuitenkin. Ei! Ei chance! Ei tule chance! Vittu! Hyvä lammas! Hyvä! Vittu lammas! Se oli paskin rauni! Se meni hyvin! Vittu käänty vaan tossa. Ei, mä säästin sut! Olet tehnyt suuren virheen, Haisu. Joo. En luota enää mörköä ikinä. Ette ollu kavereita sittenkään. Haista vittu mörkö. Teet itelläs reittiin, niin sit meni missetmi. Aina vaan nauraa siitä, kun joku... Ei osunut kehenkään. Pyssy ampuu liikaa oikealle. Huomenta kaikki! Poraan vasemmalle, niin liikaa. Poraan vasemmalle. Pyssy ampuu liikaa oikealle. Vittu mikä ääli. Ei! Outs! Taivaalle vaan lensi. Minun käpäläni. Mörkö lensi avaruuteen. Ai. Oh, oh no. Niin. Ja nyt! Nyt! Yes! No eri. Ai että! Ipi siitä sait. Oli vielä pesäpallomailla totalla. Goddammit! Hei, meillä on vielä toinen mäppi. Joo, otetaan toinen mäppi. No. Joo, voitte arvaa kenet mä niinku spottasin ikana. Minä pystyn järjestämään jotain jännittävää. Heti niinku oikean henkilön päältä aloitettiin tää. Miina. Ja oikea henkilö räjäytetään myös. Se oli. Mikäs pommi? Okei, unlucky. Mä annan sulle ton, koska mä petin sut. No joo. Unlucky. Kohta olet tuusan nouskana. Kohta olet. Oi. Liimantusi ensin. Tässä on niinku mielenkiintoinen skene tapahtumassa just parhailla, että muumipappa pettää mammaa jonkun horrotsun kanssa ja muumipeikko tähtää sitä aseella ja Hemuli on vaan silleen, jaa has, minä tiesin tämän kaiken ja... Nyt käy huonosti kyllä. Oi. Hullu gameplay. Käy kyllä ikävästi. Katsopas tätä! Ei. Ei ihan käynny niin kuin ajattelin. Huh. Ei ois liukunut ja työntänyt. Älä tee noin. Tästä kyllä lähtis kyllä. Ei. Helppo nipsu helvettiin siitä. Fuck! Ei. Korvamaa tullut. No niin, nyt on kaikki matovitsit käytetty varmaan. Joo, älä huoli, Kroukki, mä en nyt lähde sun kimppuun. Kiitos. On aika tappaa haiskalles nimittäin. Ei. Missä se bunkee olikaan? Ihan tuo äänet ja kippi tukettu. Ei! Ei se noin pitänyt! Voi vittu peikko, saatana tunari! Miks tää aina menee näin, kun mulla on joku helvetin pitkä ristiretki jonnekin, että pelastan jonkun mun tiimiläisen, niin aina se menee näin. Emme voi valvoa koko yötä. Pum pum! Outs! Ei peikko! Ei ristin sielua. Voi vittu. Mikä? Helttibaarin takana. Helttibaarin takana oli vähän. Ai! Ai!
Ei! Onneksi ei. Lopeta! Minun sattuu! Tämä on mun papa perseessä nyt koko ajan kaikki. Kaikki sinne papa perseessä. Papan perseessä vilinen. Tämä hemuli on kyllä paras. Mä katson tätä helvetin sekasortoa, mikä tää on siinä. Kyllä, tämmöstä tänään. Kyllä, näin tapahtui. Meinaatko oikeasti mennä hakemaan sen? Tässä ei voi käydä hyvin. Tämä ei pääty hyvin nyt! Onneksi oli, suutari! Onneksi oli suutari! Voi suutari! Tää tuurilla oli suutari. Senkin tylsin. Suutari kyllä niinku aina tullut tommoses vitun pattitilanteessa. Nyt oli munkkipossun paluu kyllä niinku tuskat. mä seison tässä sun pään päälle. Tehdäänpäs näin. Haisuli. Ei, ei väärä suunta! Älä hypi sinne nipsun korva alas, älä hypi! Oi. Minä... Boing! Muun päivä olla kauhean bojoin. Näyttääkö siltä, että se pomppaa hirveän? Tämä kyllä muistetaan! Oh. Sama vitun monttu. Oi vittu, kaikki täällä. Älä vitsi! Ei! Vasta viime pelistä. Oi ei. Mä tuntun. Vittu. Kuole nyt sais. Ai. Voi tänne. Ei, nyt se vitun mörkö tulee ja tappaa meidät kaikki tuolla. Ei, mun possun palvelu. Mörön kosta. Vittu! Oh jee. Ai, oisitte tullut sinne samaan kasaan. Okei, noni. Tapan nyt kaikki. Sen verran kova on ollut sä muumipapan selässä ja perseessä taistelua. Tää on kyllä sinänsä perseessä, koska mä olisin niinku toivonut, että tota, niinku rolefinaama olisi moukaroitu vähän enemmän. Joutuipas kyllä. Pitää laittaa vähän keskeisemmälle paikalle seuraavaan mappi. Mun piti tehdä semmonen eeppinen pako, mutta mä ahneuksissani jäin tonne samaan loukkuun. Nyt sitten, mä tuun kans sinne vielä. Ei, tää olikin nipsun kosto, eikä mörö. Se vaihtuu joka vitun vuoro. Kyllä se on. Ei, Peke! Vittu, ne on ollut kuoleman loukkuun, ne kahden ukkeli. Ylimmäinen paikka. Hei katsojat, muistakaa kommentoida, että mikä on teidän mielestä traumaattisin muumijakso ja miksi se on poliisimestarin veljenpoika. Minun mielestä se oli juuri hyvä, kun muumipeikko joutuu vankilaan siitä, että hän tekee rasistisia stereotypioita metsässä. Minusta se on ahistavaa, se poliisivallan väärinkäyttö siinä. Voisi saada äänet siitä veljenpoikasta. Launo äänet. Kaikki on vaan pidätetään. Vermes launo äänet. Pidätetään. Ei kuolla. Nyt älä nouse, saatanan vesi. Mä sain tämän kätevästä tosta, niin mä lähden menen. Oho. Nips jetpackille. Nääh! Oho! Sormen päältä. Ei vittu. Mä vielä ninja ruppit syön, ettekö mieli paeta täältä vitun papan selästä, kun täällä on ollut niin vitun kauan. Sieltä ei pääse elävänä, kuule. Täytyy miettiä! Älä lennä ohi. Totta kai se lentää ohi. Oi vittu. Putoa itse sinne veteen. Ei! Mitä? Ei! Katsoin jo, et mä oon turvassa, mut sit se vaan kimpoo tonne. Vittu mikä killi. Aika hyvä, hyvä temppu. Kunnon stuntti. Kontentin takia tein ihan saa. Juu, kontentin takia. Pomppas vaan ja... Mä olin niinku turvassa ollaan sitten. Mä oon niinku imassa vaan. Perse voretti. Niinku papan vittu perse magneetti niin. Imas vaan sinne. Se on niinku sanoit kyllä ei tuota papan persestä kyllä elävänä pääse. Miti on nimeksi papan perse. Ai. Jos ois mennyt nipsun korvan alle piiloon, niin ois selvinnyt. Oi että. Nipsu oli se suurin voittaja. Ahneet selviää sodassa, niinkö? No niin, näköjään. Oi saatana.